Moro! Mä oon Tere ja tästä tulee muutama sananen valtakunnan syyttäjä Raija Toivia, sen kummallisesta ristiretkestä kansanedustaja Päivi Räsästä kohtaan. Mä en nyt käy tätä koko vyyhteen läpi, mutta muutama päivä sitten Käräjä-oikeus totesi, että Päivi Räsänen ei ole syyllistynyt siihen niihin rikoksiin, mitä valtakunnan syyttää, tai mistä valtakunnan syyttäjä häntä syytti. Ja sanotaan, että tässä on aika monta nyanssia, mutta sanotaan, että pitkälle on tultu vuodesta 2014, kun kun tuota, no Jonnet ei muista, mutta silloin oli tämmöinen Ylen suuri homoilta keskustelu ja, ja Päivi Räsänen esitti silloin niin, niin kummallisia lausumia. No, hän, hän esitti tuohon aikaan aika kummallisia lausumia vähän silloin tällöin ja ne, ne piikit, eropiikit kirkosta voi nähdä täältä eroakirkosta.fi erotilastoista. Ja, ja tämä homoilta muistaakseni oli se kun kymmeniä tuhansia eros muutaman päivän aikana ja tätä silloin silleen kisastudiomaisesti. Aikonaan seurattiin ja, ja, silloin nauratti sen hömeilöt jutut, mutta niin ne ajat muuttuu ja nyt on kyllä kummastuksella saanut seurata tätä valtakunnan syyttäjän ristiretkeen räsästä kohtaan ja no, käydään ihan muutama juttu läpi. Ihan ensimmäinen kummallinen asia oli se, että, että poliisi ei nähnyt, että, että syytekynnys tästä rikosilmoituksesta, tai kohtaan tehdystä rikosilmoituksesta olisi ylittynyt. Mutta valtakunnan syyttäjä päätti siitä huolimatta nostaa tämän syytteen ja syyttää Räsästä. No. Se on erikoista, mutta se voi tietenkin jotenkin hyvällä, hy, hyvän suotuisella tulkinnalla ajatella niin, että no valtakunnan syyttäjän tehtävä onkin äh, tarkastella sitä, että mikä tämä meidän lainsäädännön äh, viitekehys kullakin hetkellä on ja tulkintakehys, ja että et haetaan tämmöisiä tota, rajoja tavallaan sille, että mikä kulloisenkin lainsäädännön mukaan on sovellettava ja mikä ei. Ja tämän voi toisaalta niin katsoa läpi sormi, että no ok, fine. Valtakunnan syyttäjä teki vaan työtään ja, ja tuota, jos sanota, että laissa on, että tavallaan se vika on siellä laissa. Tämä, tämä tota, va, valtakunnan syyttäjän nostama syyte olisi voitu välttää sillä, että lainsäädäntö olisi parempi. No ok, se on sitten lainsäädäntö menevä asia. Mutta toinen ja, ja paljon mielenkiintoisempi asia on, niin kuin tässä Ylen uutisissakin lukee, niin syyttäjä laittoo Päivi suun suun sanoja, joita tämä ei ollut lausunut. Eli äh, valtakunnan syyttäjä, ja jos tämä syyttäjä organisaationin oli siis keksinyt asioita, joista syyttää päivänä ja, ja Tämä on mun mielestä aivan äärimmäisen huolestuttavaa. Jos me annetaan tämmöiselle syyttäjä instituutiolle valta työntää sanoja syytettyjen suuhun ja sitten testata oikeusasteessa, että huomaakohan siellä oikeusasteessa tuomarit ja, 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 ja mu muut toimijat, että, että onko tämmöistä oikeasti sanottu edes, Ett, että huomaako ne, että nämä syytteet on tekastuja, niin, niin tota, sitten ollaan jo aika heikoilla vesillä. Ja mun mielestä paljon tärkeämpää nyt kuin viedä tätä tätä Räsäsen keissiä seuraaviin oikeusasteisiin, niin olisi itse asiassa tutkia valtakunnan syyttäjä. Näiden muiden syyttäjien, eli valtakunnan syyttäjä Raija Toivia, sen valtiosyyttäjä Anu Mantila ja aluesyyttäjä Maija Päivisen toiminta. Et miten tällä tavalla voidaan menetellä, että et, tekastaan syytteitä ja, ja, sitten lähdetään testaamaan oikeusasteisiin, että pitääkö nämä tekastut syytteet vai ei. Koska jos ne olisi mennyt läpi, niin kyseessähän olisi siis oikeusmurha lopulta. No tietenkin tämä konklaavi vetoaa siihen, että et, et heidän tulkintansa räsäisen sanomisista on oikein ja, ja tuota, käräjäoikeuden tulkinta on väärä. Mutta eihän me nyt voida hyvän tähden lähteä tulkitsemaan. Nämä väitteet on tässä jutussa käyty läpi. On toki puhuttu siitä, siis Räsänen on puhunut esimerkiksi tästä geneettisen rappeuman jutusta, että onko vuosituhansien saatossa tapahtunut tämmöistä rappeumaa vai, vai, mitä. No tämä on sitten tulkintakysymys, että onko jokin asia rappeumaa vai onko se positiivista evoluutiota, mutta väitettä siitä, että homoseksuaalisuus olisi geneettinen rappeuma, niin semmoista ei nähdäkseni näiden tekstien mukaan ole tehty. Te voitte itse lukea, mä en lue näitä teille. Mutta vielä kummallisempi juttu on tämä, että siellä on puhuttu siis oikeusasteessa, että, tai on väitetty, että Räsänen olisi sanonut, että homoseksuaalit eivät olisi Jumalan luotuja. Onko se tärkeää, että onko Räsänen sanonut näin vai ei? Mitä sillä on väliä, mitä joku uskovainen, joku, joku radikaali uskossa oleva puhuu siitä, että kuka on Jumalan luotu ja kuka ei. Eihän tämä ole oikeusaste, nämä on mielikuvitusjuttuja. Yhtä hyvin siellä voitaisiin keskustella siitä, että onko ransukoira oikea koira vai onko se käsinukke. Ja ketä se loukkaa vähän riippuen siitä, että kumpaan tulokseen me tullaan. Ei, nämä, eihän, me käytetään veromakseen rahaa ihan hyödyttömiin asioihin, jos oikeusasteessa puhutaan siitä, että, että kuka saa olla minkäkin tulkinnan mukaan Jumalan, jonkun mielikuvitusolennon luoma ja kuka ei. No, puhumattakaan sitten siitä, että et, et, tuota, Räsänen ei ole tuommoista edes väittänyt. Ja sitten tietenkin tämä viimeinen, viimeinen tuota, väittämä siitä, että et homoseksuaalit olisivat lasten hyväksikäyttöön taipuvaisia, mikä ei itsessään pidä paikkansa. Että voit tänään litteroonit lukea, mä laitan tämän linkin tähän alle. Ja ajallemme tyypilliseen tapaan, niin Yle ei esimerkiksi saanut äh, tätä mantilaa kommentoimaan äh, asiaa, että miksi syyttäjä tuo, puoli väitti Räsäsen sanoneen asioita, joita tämä ei ollut sanonut. Eihän tämän tällä tavalla voi olla, että sä edustat tämmöistä virallista instituutiota ja sitten katoat maan alle, kun sun todetaan puhuneen paskaa oikeudessa tai, tai, tai tuota keksineen tekastuja äh, syytteitä. Ja mun mielestä, niin kuin mä tuossa aikaisemmin sanoin, tämä on ollut aika hemmetin kallis harjoitus veronmaksajien rahoilla. Tietystä kulmasta tätä voi ymmärtää, mutta sitä ei missään tapauksessa voi ymmärtää eikä hyväksyä, että syyttäjä osapuoli kolme äh, isoa... Äh, valtion instituutiota edustavaa ihmistä, niin tekaisee syytteitä kansanedustajaa vastaan ja testaa sillä oikeusasteessa, että menisikö nämä nyt sitten vahingossa kuitenkin läpi. Ja, ja niin kuin sanoin, tämä olisi nyt tärkeämpää, olisi keskittyä siihen selvittämään se, että miksi, miten tällainen syyte on aluksikin voitu nostaa ja onko nämä ihmiset edes omien tehtäviensä tasalla kyllä näillä perusteilla niin voidaan jo sanoa, että ainakaan näitä kolmea kohtaa ei enää jatko-oikeusasteessa minkälaista erityistä syytä, syytä käsitellä. Mutta tota, sen pidemmittä puheitta tähän, me eletään tosi outoja aikoja ja voidaan nyt sanoa, sanoa, tuota kyllä, että sananvapaus voitti tässä käräjäoikeuden päätöksessä. Ainakin tähän asti. Toivotaan, että nämä, nämä tuota, pitää, sitten seuraavissa oikeusasteissa, jos sinne asti mennään, mutta jokainen tähän asiaan tutustumaton, niin voi ottaa selvää, että et mitä siellä oikeasti on sanottu ja mitä ei, tietenkin nämä Räsäsen näkemykset on takapajuisia, hyvin vanhakantaisia, konservatiivisia, ei välttämättä sinällään totta tai niin kuin sanottua liittyy tämmöisiin jumaluskoon ja muihin mielikuvitusasioihin, mutta joku raja, joku raja se täytyy olla syyttäjälläkin ja täytyyhän meillä nyt hyvän tähän olla uskonnon ja, ja sananvapaus tässä maassa, Mut mutta sen pidemmittä puhetta me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.